on hienoa, kun saa ajaa paljon. Hienosti pari kesää nyt ollut mukana tuolla kesähommissa ja nousee kovaa vauhtia kohti kärkeä, eli tietoa on tullut mukavasti. Tietysti se pöly haittaa, että tuossa heti kun vähän jää sen 20 metriä toisesta, niin ei näe kyllä mitään. Että tuossa on hieno seurata, miten porukka säätää noita kuljettajat mieltymysten mukaan noita autoja. Katsoa tätä autoa. No niin, mennään sitten seuraavan Legends ryhmään. Meidän ammattimies katosi jonnekin, mutta eiköhän hän löydä vielä tänne perille jotenkin.